Ja vasteaikehan Hyvää päivää ja tervetuloa taas tänne Jimmy-videoiden pariin. Ja tällä kertaa meillä on täällä Samsungin mielenkiintoinen Super Ultra Wide näyttö. Eli kyseessä on 49-tuumainen 32:9 oleva näyttö, mikä on melko lailla tavallisista näytöistä, 16:9 näytöistä tai muista Ultra Wide näytöistä poikkeava näyttö. Ja tutkitaanpa hieman, mistä laitteesta tässä nyt oikein on kyse. Ensi alkuun saamme täältä värikalibrointiraportin, missä kerrotaan sitten näytön väriarvot, mitä ne olivat tässä kalibroinnin yhteydessä, sekä sitten löytyy energiatodistus, pieni laatikko, GULED Gaming Monitor, bracket wall, eli siis ilmeisesti seinäkiinnitykseen tämmöinen rautahäkkyrä. Sitten löytyy kasa johtoja, virtajohto, HDMI-johto, DisplayPort ja DisplayPort Mini päällä sekä USB ja USB Type B-johto. Sitten on venäjäksi joku lirpake. Se ei nyt luonnista tältä hätää meikäläiseltä. Ajuri CD tai manuaali ohje CD. Takuulirpake. Lisää venäjää. Joku muu lirpake. Toinen takuulätkä. Safety instructions, eli tässä ne on suomeksi. Turvallisuusohjeistus. Ja lopuksi vielä Quick Setup Guide, eli pikaopas sitten tuolle laitteelle. Pistää nämä johdot tuonne laatikkoon nyt ja siirrytään katsomaan hieman tarkemmin nyt sitten näitä näytön osia. Sieltä löytyy erittäin leveä jalusta tälle näytölle. Näytön takaosaan tuleva suojamuovi. Jonkinnäköinen koristerinkula, mikä tulee todennäköisesti näytön taakse, sekä olisikohan tämä sitten kaapeleille. Ja sieltä vielä monitorin varsi. Täältä kaivamme esiin nyt sitten itse näytön. No niin, tässä olisi taas ollut järkevää ehkä ottaa tuo styroksi tuolta. Ja näitä ultrawideja käsitellessähän kannattaa jättää tämä styroksi aina tänne pohjalle, jolloin se tukee sitten tätä näyttöä siinä samalla kun asennetaan tätä jalkaa tälle näytölle. Ensi töiksemme laittakamme kiinni tämä varsi. Pistän jalusta. Lopuksi vielä tämä koristekehys tänne näytön jalan ympärille. Noin, ja nytten voimme sitten yrittää saada tätä näyttöä täältä pystyyn. Sellainen näyttö sieltä nyt sitten paljastui, ja onhan sillä uskomattoman paljon leveyttä. Reunukset ovat suhteellisen kapeat alareunaa lukuun ottamatta. Alareuna on tällaista, sanoisiko sitä, mustaa harjattua alumiinia, missä sitten loistaa Samsungin logo keskellä, ja täältä sivusta löytyy sitten nämä valikkonapit täältä näytön alta. Takaosa on täysin musta ja erittäin kaareva. Sielläkin on vähän Samsungia. Sitten on tämä keskikohdan koristerinkula ja tämän ympärillä tämmöistä hieman sinertävää, peilaavaa, kiiltävää materiaalia. Täältä näytön jalasta löytyy tämmönen pieni lärpäke sitten, minkä saa tänne laitettua alas, ja tähän saa sitten kuulokkeet tänne näytön taakse nätisti roikkumaan, niin ne ei ole sitten missään edessä siellä pöydällä lojumassa, vaan ne on nätisti piilossa näytön takana. Näytön jalasta löytyy myös kaapelikouru, mikä sitten menee täällä jalan sisässä, ja näin ollen johdot saa nätisti piiloon.
Liitännät tässä näytössä ovat seuraavanlaiset. Meillä on virtajohdon paikka, sitten löytyy HDMI 1 ja HDMI 2, DisplayPort, mini DisplayPort, sitten on kuuloke kautta service, 3,5 millin pistoke. Vierestä löytyy mikrofoni sisään ja mikrofoni ulos. Sitten tuo Type B USB, eli toimii USB-hubina tarvittaessa sitten tämä näyttö. Siellä löytyy 2 kappaletta tosiaan noita USB-paikkoja. Eikä tässä auta muu kuin laittaa laite tulille ja testata käytännössä, miten tämä laite pelittää. Siinä se nyt möllöttää sitten nenän edessä ja onhan se perhanan leveä näyttö ja pakko myöntää, että ensimmäistä kertaa kun näki kuvat tästä näytöstä, niin luulin, että kyseessä olevan Photoshop, mutta ei, kyllä se ihan ihka-aito oikea näyttö on ja jos nyt sitten käydään hieman näitä speksejä tästä näytöstä läpi, niin tosiaan kyseessä on Samsungin 49-tuumainen Super Ultrawide näyttö, minkä kuvasuhde on 32:9. Resoluutio on 3840 x 1080. Paneeli on 144 Hz. Kaarevuus, tämä on siis myös kaareva. Kaarevuus on Samsungille tuttu 1800R, joka on selitetty muutaman otteeseen aiemmissa videoissa, mitä tämä 1800R tarkoittaa. Pelinäyttö kun on kyseessä, niin vasteaikakin on mukavan pieni 1 millisekuntia. Ja löytyypä näytöstä vielä sitten AMDn FreeSync-ominaisuus. Ja paneelihan oli myös QLED eli Quantum Dot-paneelia ja löytyypä vielä tuki HDR:llekin. Ergonomia-puolelta näytöstä löytyy seuraavat säätömahdollisuudet. Meillä on korkeus löytyy, kallistus sekä sivuttaissuunnassa kääntely. Ja täältä alareunasta meiltä löytyy virtanappi, jonka alla on sitten tämmönen tatti, mistä löytyy sitten nämä kaikki eri valikot. Siitä ensi alkuun löytyy tämmönen pikkuvalikko, mistä meiltä löytyy sitten virran sammutus, kuvalähteet, menu sekä PBP eli Picture by Picture. Ja tämä PBP-hän tarkoittaa siis sitä, että tähän voi kytkeä toisen laitteen kiinni ja tällöin tämä näyttö jakautuu 2 eri näytöksi, eli menee puolivälistä kuva on toinen puoli on toisella koneella ja toinen toisella koneella. Valikot ovat tämmöiset ehkä hieman peliaiheiset. Täältä löytyy Game-valikko, jossa on sitten nämä eri Picture-modet, mitä voi käyttää. Täältä löytyy esimerkiksi High Brightness, sitten on FPS-peleille oma Real Time Strategille, RGBlle ja AOSille. Löytyy myös refresh rate, eli siis virkistystaajuus, minkä voi tästä säätää. FreeSyncin saa päälle pois. Sitten on tutut kuva-asetukset, mistä voi säätää kirkkaudet, kontrastit ja muut. Sitten löytyy tämän valikon omat pikkuominaisuudet. Systeemistä löytyy lighting-asetus ja täällä voidaan pistää sitten tämä päälle, niin tänne näytön taakse syttyy tällainen valoelementti, joka sitten hohtaa siellä pimeän huoneen nurkassa seinää vasten. Valikosta löytyy myös esimerkiksi ääniasetukset, Eco-mode ja saa täältä laitettua päälle myös USB charging-ominaisuuden, jos haluaa käyttää sitten lataukseen noita USB-portteja. Sitten on vielä informaatio, mistä löytyy sitten dataa tästä itse näytöstä. Ja sitten on 3 namiskaa, mistä löytyy sitten 3 eri profiilia, joihin voi tallentaa sitten ne omat mieluisat asetukset. Ja jos nyt sitten konkreettisesti ajatellaan, mitä tämä tarkoittaa, tämä 3840 resoluutio, niin se tarkoittaa siis sitä, että meillä on käytännössä 2 kappaletta 1920 resoluutioista, 1920 x 1080 resoluutioista näyttöä vierekkäin, eli siinä on käytännössä näyttö sekä näyttö vierekkäin, eli siitä voi sitten vähän miettiä, että kuinka leveä tämä näyttö oikeasti on. Ja koska tämä on pelaajille suunniteltu, täältä löytyy useampia pelitiloja, niin tässä kohtaa hyökkäämme taas pelien kimppuun ja katsotaan miten tämä suoriutuu pelikäytössä. Ja tällaisessa strategisessa pelissä kuin Civilization 6 saamme todella paljon tilaa tänne sivuille ja erilaiset valikot hyppivät tänne
pitkälle sivuille eikä näin ollen häiritse tätä keskikuvaa tässä juurikaan yhtään. Ja jopa tämä Civilizationin ihana Tech Tree, mikä on oikein mukava, tai siis hirvitys itse asiassa, tämäkin mahtuu, tai tässäkin on huomattavasti mukavammin tällä hetkellä tätä pinta-alaa, ei tarvitse sitten scrollata ihan niin paljon sivusuunnassa tätäkään valikkoa, vaan se näkyy siinä suhteellisen hyvin tällä näytöllä. Ja sitten tällaisessa first person shooter pelissä, niin kuva-alahan on huomattavasti normaalia 16:9 näyttöä laajempi, ja tällainen 16:9 näyttöhän olisi varmaan about, mennään piiloon hetkeksi, noin, about tässä kohdassa, joten täällä on huomattavasti enemmän tilaa, tai siis täällä on todella paljon enemmän tilaa sivuilla, ja täältä näkee sitten hyvin kätevästi, jos tuolla sivussa liikkuu joku pikku vihollinen, niin sen löytää sitten helposti siinä pelin tuoksennassa. Ja tällaisessa autoilupelissä meillä on sitten myös hyvin paljon etua tästä erittäin leveästä näytöstä. Sillä, oi perhana, sillä tässä kun on lähituntumassa ajetaan muiden autojen kanssa, niin näkyy huomattavasti paremmin täältä kulmasta sitten, missä nämä muut kilpakumppanit oikein sijaitsevatkaan, ja voi sitten varmata tässä pelissä. Nyt ei tietenkään tarvitse varoa, mutta sellaisessa vähän rauhallisemmassa ajelussa on sitten hyvä, kun näkee tuosta sivusta missä naapuri, kaverus siinä ajelee, niin ei välttämättä sitten tule tönittyä häntä ulos lähimmässä mutkassa. Nyt, oi. Kolmannen persoonan peleissä sitten taas on tästä näytöstä hyvin paljon hyötyä, sillä jos nyt on sellainen kohta, että haluaa hieman hiippailla sun muuta, niin esimerkiksi kulman taakse kurkkiminen onnistuu melko hyvin tämän näytön kanssa, koska täältä löytyy tämä ylimääräinen osa, niin tämä kurkkiminen käy tässä helposti. Voimme seurata kaverin hiippailua täällä. Sellainen näyttö oli Samsungin 49-tuumainen Super Ultrawide näyttö. Ja eipä tämmöistä ihan joka päivä tule vastaan, että aika erikoinen laite kyseessä, ja oikein kivat peliominaisuudet löytyy. Tuo mukavasti uutta ulottuvuutta peleihin tämän laajan kuvan ansiosta. Tavaraa mahtuu myös paljon siihen näytölle tämän resoluution myötä, ja virkistystaajuus tosiaan 144 Hz, niin kuva on mukavan sulavaa. Mutta ei, tällä kertaa taas sen kummempaa, me palaamme ensi kerralla, joten se on morjens!